Oikein aurinkoista hellepäivää ja lämpimästi tervetuloa omasta puolestani Lähienergialiiton tilaisuuteen otsikolla Vauhtia kansalaisten energiayhteisöihin. Mun nimeni on Saara-Sofia Sirén, olen toisen kauden kansanedustaja ja eduskunnan energiaremonttiryhmän aktiiveja sen käynnistämisestä alkaen. Tällaisina lämpiminä kesäpäivinä varmaan monella meillä on noussut mieleen myös huoli ilmaston lämpenemisestä. Tässä keskustelussa me keskitymme siihen, mitä itse kukin meistä myös kuluttajana voisi tehdä, minkälaisia ratkaisuja yhteisöllisyys voisi tuoda energiamurroksen edistämisessä ja sitä kautta ilmastonmuutoksen torjumisessa. Ilmastonmuutoksen torjunta, energiatehokkuuden lisääminen, puhtaiden ratkaisujen edistäminen. Nämä on kaikki asioita, jotka edellyttää sitä, että ihmiset voi itse osallistua, olla aktiivinen osa sitä ratkaisua. Tällä hetkellä on kuitenkin niin, että meidän sääntely, lainsäädäntö osaltaan rajoittaa sitä, että miten ihmiset vois yhdessä näitä asioita edistää. Siksi tehokas keino, jota ei vielä parhaalla mahdollisella tavalla ole pystytty hyödyntämään, on yhteisöjen muodostaminen, jolloin yhteishankintoja energiamurroksessa pystyttäisiin paremmin hyödyntämään. Tähän asiaan on kiinnittänyt huomiota myös eduskunnan talousvaliokunta, joka on mietinnössään todennut, että energiayhteisöt tulisi määritellä ennemminkin mahdollistavalla kuin rajoittavalla tavalla, ja talousvaliokunta on myös pitänyt energiayhteisöjen potentiaalina merkittävänä tämän energiajärjestelmän kehittämisessä. Näistä aiheista me puhumme tänään. Meillä on asiantuntijajoukko koolla, ja omalta osaltani odotan erityisesti vastauksia siitä, että miten tästä sääntelystä voitaisiin tehdä nykyistä paremmin nimenomaan mahdollistava, eikä niinkään rajoittava. Meillä on laaja-alainen eri sidosryhmiä edustava kokoonpano tässä keskustelussa. Puhutaan tarpeista, puhutaan kokemuksista ja parannusehdotuksista. Meillä on keskustelemassa Lumituuli Oy:n hallituksen puheenjohtaja Mikko Jalas, Eeva Heiskanen Helsingin yliopistosta, Eleniasta Sanni Harala, Pertti Järventausta Tampereen yliopistosta, MTK:sta Anssi Kainulainen ja Kiinteistöliitosta Petri Pyls. Oikein lämpimästi tervetuloa teille kaikille. Jokaisella keskustelijalla on ensin oma puheenvuoro, jossa he edustamansa tahon näkökulmasta käsittelevät tätä meidän teemaa, näiden energiayhteisöjen mahdollisuuksia ja potentiaalia tämän energiamurroksen edistämisessä. Ja tämän alustuspuheenvuoron jälkeen sitten käydään jokaisen kanssa erikseen lyhyt keskustelu, jossa minä kerrankin poliitikkona pääsen esittämään kysymyksiä ja asiantuntijapanelistit sitten vastaan.